No niin, terve taas toistamiseen ja sitten vielä tämä toinen juomatesti tälle viikonlopulle. Nyt on vielä miedompaa kuin tuo äskeinen, nimittäin siideriä, Herljunga, Winter Orange Cider, eli tämmönen jouluisempi appelsiinin ja mausten neilikan makuinen omenasiideri. Kyllä, ruotsalainen tuote. 4,8 ja aika miettoo siis. Kyllä. Sitten avataan korkki tuosta. Moi. Kaadetaan lasiin, tulppaani lasiin tällä kertaa. Tuosta. Olisiko tuo tuommoista Hailakan oranssista? Hyvin haalea väri. Tuommoinen noin. Kyllähän siinä on semmoinen mausteisuus. Tämä nyt oikeastaan menee varmaan samaan kategoriaan kuin nuo maustesiiderit. Niin sanotut teinilitkut. Joo. Omenaisuutta on hieman kypsää semmoista. Appelsiinikin löytyy. Semmoinen mausteinen, jouluinen. Oliko se nyt se neilikka? Joku semmoinen vivahde löytyy ihan selkeästi. Joo. Ei ole ehkä ihan niin voimakkaan makuinen kuin olisin olettanut. Vähän tullaan semmoista nielasun jälkeen semmoista keinotekoista käihää tuossa aromissa. Kohtalaisen omenainen makeahko. Ei kuitenkaan mikään sokeripommi tämäkään. Pikkusen semmonen etäisesti appelsiinilonkeroa muistuttava vivahde. Ja sitten sitä joulumausteisuutta siinä lisäksi jonkun verran. Vähän tympeähköä esanssisuutta. Minä oletinkin, että tämä mikään laatusiideri on. Ihan oikein oletin. Yleensäkään laatusiirit eivät ole maustettuja, ne on aina niitä omenaisia, perinteisiä, aitoja. Mutta kohtuullisen toimiva, kuitenkin huonompi mitä oletin. Joo. Pikkusen on semmonen esanssinen meininki. Ehkä hieman yllättäenkin. Appelsiini on hieman omenaa, mausten neilikkaa. Kohtalaista makeutta, ei mitenkään älyttömästi. Ja sitä jälkimaassa tulee just semmoinen esanssinen tympeä meininki tähän suuhun. Joo. Joulusiideriksi suht ok, mutta muuten ei mikään ehkä erityisen suositeltava. Annetaan tälle kuitenkin. No, 6,5. Korkeintaan sanotaan 6+. No, joka tapauksessa siinä 6 hujakoilla. Kohtuullisen ok, mutta huonompi kuin oletin. En varsinaisesti suosittele, mutta jos haluatte maistaa, niin sen kun vaan. Eipä se minulta ole pois. Joo.